metsästyksen olisi vietävä. Ruohon leikkuu. Joo, pitää näitä pieniä kohtia minun ruveta leikkelemään. Mutta leikatessa on paha videoja. Videoja on kohta vähän lisää.
siirtyä takapihaa vähän ottamaan. No niin, saa välttää taas vähäksi aikaa. Vähän vaan tuota takapihaa jonkun. Sielläkin on pieniä sammakoita, niin ei niinku hirveästi kehto sillä rymistä. Pienet kyllä pääsee vielä alta pois. Siihen jätettiin vielä vähän niittyjä. Niittyjä jäljelle ja kukaatkinhan ne kukkii mukavasti. Tuolla kukkii jo kultapallot, mitä silloin siirrettiin vähän tuohon taaemmas. Se oli ennen tuossa saunan takana. Artsi kouhas ne kauhalla tuohon. Tuossa ne on kiveimmät. Joo. Siinähän nyt jotain kukkii jo uudessa penkissä. Varmaan aika paljon myös rikkaruohot, mutta ei se haittaa. Näitä jää näin paljon tähän, niin antapa heidän kukkia siinä. Joo. Tämmönen tappaus tällä kertaa. Ai niin, piille pitää muistaa ostaa sitä no oikeastaan sitäkin, mutta sitä toista ruokaa. Joo, onpas hienon näköinen kyllä nyt, kun on noin. Näinkös mie näitä edes ihan valmiina? Hienot on nuo kyllä. Se on auto pallautunut Turusta ja... Ja hyvin toimi. No hyvin. Todella hyvin. Just katsotti öljyt ja kaikki. Ei yhtä ole syö. Ei mitään ole syö. Ei, 1300 kilometriä. Voi vitsi. Kyllä se on hyvä. Kyllä tosi. Minun melkein jo harmittaa, mutta no. Luulis harmittaa. No niin, mutta jospa tuo minun omaa nyt jotain. Ei se ehkä ole niin kestävä kuin tämä minä luulen, mutta... Joo, kyllä sille yhdet 70 sakottissa. Valokuvan kanssa. Oikein valokuvat ja pelit. Pelit, niin. No mikäs siinä? Valokuvan kanssa. Joo, mutta on se vaan muuten kestävä auto, pitää sanoa. Kyllä. Ja hyvä. Kyllä on. Voi vitsi, tuo on hyvä reissuauto. On. Se on just siihen, ja sinulle se on no enemmän niin. Tarpeen, kun siihen enemmän reissa. No niin, minä olin yötä sille. Joo, sinä nukuit siinä. Niin, mitä sieltä? Voi, miten on viihtyisät. No on! Hei, nyt on radio päällä, pitää mennä kauemmas kuvaamaan. Ei ole radio. Ai ja eikö se olekaan? Ei ole radio. Joo, muuten vaan. Joo, hieno on. Kyllä on. Siinä on uudet sumuvalot. Joo, kyllä. Vai sumu valotti vielä uudet. Kyllä se on hyvä nyt siun ajella. Kylläpä miekin on. Mie on tyytyväinen tuohon pienen. Se on mulle. Siinähän se on perä. Se on niinku poikane. No niin. Ai että. Joo, konepä. Nyt te lähdette mylläämään. Joo, jauhoja käyvät tekemässä. Säkki on jo kyyvissä. Vielähän asioille kyllä. No niin. En nyt kuvaa tällä kertaa. Sitten seuraavan kerran. En kuvaa nyt sitä myllää, mistä myllää tämä joskus toisen kerran sitten kuvan kanssa. Ei joo, vaan nyt on niin kiire aikataulu meillä. Lähtee tällä omalla pienellä poikasella ajelemaan. Paitsi että, olikos mulla avaimet? No oli. Mies en hävitä kerran päivässä auton avaimia, niin mie en ole mie. Tai kännykkää tai jotain. Olen perinnyt isän huonon muistin eli hajamielisyyden. Joo. Ui ui, jätetään susilaukku sinne ja lähdetään perään, mutta eri suuntaan. Kuviin ja tunnelmiin. Päivä on hienoa nyt. Aurinko paistaa. Toivottavasti huomenna on yhtä hieno päivä. Ja yli huomenna myös. Ja koko viikolla. Heinäkin olisi voinut tietysti nyt leikellä, mutta nyt ei ole aikaa. Silloin kun on ilmoja, ei ole aikaa. Silloin kun olisi aikaa, ei ole ilmoja. Näin se menee. Mä näin nyt jotain, tuosta ei ole tehty, mutta ainakin syysheinä, jos ei muuta. Tuosta kulumasta vielä saa hyvää heinää.
jaksua hyvä heitä. Joo. Mutta hommat jatkuu.